Jorkin nimimerkki Beguano vinkkasi Onni Rostilan. En ole ikinä kuullut tyypistä, mutta se on näköjään perussuomalainen poliitikko ja lakimies uudella maalla. Että joo, sen verran selvitteli, että näköjään nimenomaan Hyvinkäältä on kotoisin. Ja sitten se kysymys, me jonkun verran katsoin, että mitä tämä videon sisältö oli tästä, niin vaikutti ainakin siltä, että äänenlaatu on kohdillaan ja muuta, eli tähän voi sinällään reagoida, koska välillä voi olla ongelmana se, että se äänenlaatu on päin helvettiä, niin se aiheuttaa omia vaikeuksia. Mutta näköjään täällä on tullut vuosi sitten niin kuin ensimmäinen video. Näkyyköhän täällä... ei ole muita kanavia. Yhteisö, soittolistat. Itse. Joskus voi olla hauska juttu, että näkisi jotain niinku... Mä katsoin, että tämä kanava oli luotu 2013, on ollut jotain vanhoja tykkäyksiä tai kanavia, mitä seurannut, kun on aina mielenkiintoista, että mitä kanavia mahdollisesti joku seuraa, jos on niinku henkilökohtainen kanava, mistä myös katsoo YouTubesta asioita. Rastilla on ollut Puopolon kanavalla sössöttämässä sananvapaudesta. No ei, en ihmettele. Joku sananvapausvideo voisi kyllä olla ihan hieno. NATO liittoutua vai eikö liittoutua? Liian pitkä keskustelu tuossa noissa, kun toinen tyyppi ei kiinnosta. Mä en tiedä, kuka on Joonas Kiviranta. Ui vittu, vihapuhella, että somessa on se kansalkulttuuri, vittu ehdottomasti. Kiitoksia oikein. Sananvapausseminaarissa, nyt on varmasti pakko olla hyvää sisältöä. Vittu, tää on kokoomassa nelkin näköinen, mutta onko silti persu? Oikein paljon, kiitos äskeisestä puheenvuorosta ja ennen kaikkea kiitos Suomalaisuuden liitolle, että järjestää tällaisen hienon tilaisuuden tämmöistä kansalaisjärjestöjen aktiivisuutta ehdottomasti. Se olisi ollut mikkiständi, miksei käytä sitten, no joo. Toki riippuu puhujasta, mutta yleisesti ottaen, kun pitää puheita, niin on paljon luontavampaa, että kädet on vapaana, kun puhuu mahdollisesti, mutta toki jotkut tykkää, että on jotain kädessä pideltävää sitten siinä samalla. ...tarvitaan, koska sananvapaus ei valitettavasti noin niin kuin julkisen vallan piirissä ja ehkä muissakaan Nyt tämä karkeat osat, se on muuta totta. ...tuutioissa on tänä päivänä ihan sitä suurinta huutoa. Web-kamera liian ylhäällä. Mutta tosiaan niin... Ilmari tuossa paikkaskin tuli tässä vaiheessa esittelemään minut, sitten hän tuossa alustuksessa meinasi unohtaa. Ja ei varmaan minä hirveän suurena paljastuksena, niin Ilmari on siis isäni, mutta en silti sano, että isäni, miksi minut hylkäsit. On siis tosiaan 29-vuotias lakimies Hyvinkäältä ja sitten hieman esittelen. Hetkinen, se on 29-vuotias. Se on varmaan joko mua vuoden nuorempi tai vanhempi, tai sama ikäinen tai mua vuoden nuorempi. Huhhuh, vitsi, mä oon taas vanha ollut. Niin harrastelen sit paikallispolitiikkaa perussuomalaisten riveissä, ja sitten pyrin näitä sananvapausasioita kommentoimaan aktiivisesti sitten eri sosiaalisen median kanavissa, ja nyt on tosi hieno päästä sitten paikan päällekin juttelemaan tänne. Ja tosi hienoa, että teitä on kuitenkin näin suuri joukko paikalla ja varmaan tuolla striimeissä vielä paljon lisää. En teitä ihan kaikkia näe, valot on sen verran kirkkaat, mutta uskon, että siellä on tuttujakin naamoja. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta siinä on joku semmoinen geneerinen puheenpito tapa, mikä aina toistuu tosi paljon erilaisissa tilaisuuksissa. Joka on just semmoinen, että joku menee sinne paikan päälle ja sitten se on sillä hei, tervetuloa kaikki tänne kuuntelemaan mun puhetta. Mä oon Juho Laitalainen ja mä haluan kertoa teille tärkeistä asioista, mitkä nimenomaan mua koskee. Tää sananvapausseminaari on tosi hieno paikka, mihin mä oon nyt saanut tulla. Ja tuolla nyt onkin tuttuja kasvoja, mitä näkyy. Ja kiitos tosiaan Sepolle, että päätit, että otat yhteyttä ja pyydät mut tänne. Nyt mä haluan ensimmäiseksi tietenkin sanoa, että on tosi hieno tila. Ja siis silleen. Ei siinä mitään. Se on vaan jotenkin ollut sellainen huomio, että huomaa, että tosi monessa on sellainen samanlainen kuin skripti, joka toistuu monen päässä, kun ne lähtee pitää puheita. Varmaan pidän itsekin puheita sillä tavalla. Tosiaan mun puhe on aiheesta näin niin kuin otsikkotasolla vihapuhelait, somesensuuri, cancel-kulttuuri, sananvapauden moninaiset uhat ja niiden lainsäädännöllinen kehys. Ja nämä on tietysti kaikki hieman erilaisia uhkia ja ilmiöitä, mutta
väittäisin, että niiden taustalla on aika paljonkin yhteisiä nimittäjiä. Ja niiden kaikkien taustalla on tietynlainen semmoinen ideologisen puhdasoppisuuden vaatimus, joka sitten pyrkii kaventamaan sitä sallittujen mielipiteiden kirjoa. Näissä on myös aina mielenkiintoista sillä, että mä oon nyt sinällään aika varma, mutta tai mulla on intuitiivinen fiilis, että kyseisellä tyypillä on myös aika vahva puhdasoppisen ideologian vaatimus. Mutta se, että jos on puhdasoppista ideologiaa ja kavennetaan, niin se on sama asia, kun sanotaan, että toivotaan, että ihmiset käyttäytyisi tai olisi tietyllä tavalla. Mutta tekee sitä jotenkin sillä, että ne vaan sanallistaa sen tai on mahdollisesti aggressiivisiakin sen suhteen. Mutta siis Suomen maassa, niin täällä on aika paljon sitä, jos te nyt mietitte, niin kyllähän Suomessakin monet sanoo, että vittu nykynuoris on semmoista, teidän pitäisi olla isänmaallisia tai jotain muuta, niin sekin on sananvapauden kaventamista ja ideologisen puhdasoppisuuden vaatimista. Ideologisen puhdasoppisuuden vaatiminen on joku semmoinen asia, mikä on vähän samanlaista, että vain tässä tietyssä osassa sitä tapahtuu, mutta mun silmät on täysin kiinni, mitä mun ympärillä tapahtuu tyylisesti. Et jollakin tavalla tulee semmoinen hirveä moraalipaniikki, että joku tietty osa tekee näitä, vaikka ympärillä jatkuvasti kaikki muut tekee täsmälleen samaa asiaa. Mut sitten, koska se on se vihollinen, niin sitten se on kohdistettu se katse siihen. Ja se, että tämä on nyt se ongelma. Ja jos nyt meen ihan suoraan asiaan, eli sitten tässä ensimmäisenä tietynlaisena teemana on nämä vihapuhelait ja ehkä laajemmin niin kuin valtiovallan toimet sananvapauden rajoittamisessa. Suomessa, niin kuin varmasti kaikki tietää, niin se ehkä kaikkein niin kuin relevantein laki ja konteksti tässä on tietysti kiihottaminen kansanryhmää vastaan, jota on sitten ihan viime vuosina alettu minun nähdäkseni niin tavallaan laventamaan sit sitä tulkintaa ja ehkä tässä on kaikilla niin kuin julkisessa keskustelussa se tietynlainen tietoisuus tästä ongelmasta on niin kuin räjähtänyt käsiin sitten tämän Päivi Räsäsen saaman rikossyytteen niin kuin vuoksi taikka ansiosta. Mutta tässä niin varmaan paneelikeskustelussa Päivi tulee itse kertoa siitä tarkemmin, mutta meillä siis... Olisi Päivi Räsänen tuolla paikalla. No niin. Niin kun mitä tahansa lakia, oli se sitten rikoslaki tai muu laki, niin tulkitaan, niin siinä on niin kuin aika lailla ensimmäisenä asiana, mitä lain tulkitsija, eli tuoma... Puopalan vakiokassa sanoo vapauteen liittyy ilmeisesti myös sininen vielä BJJ, taitaa tarkoittaa brasililaista jiu-jitsua. Ne on aina erityisiä ihmisiä, jotka erikseen mainitsee, että niin kuin, hei, mulla on BTP joku värinen vyö jossain. Sä aina kertoo, että tää on tosi spesiaali ihminen. Ja myöskin yleensä ne ehkä paremmat kamppailuja harrastajat tunnistaa siitä, että ne erikseen kerroin. Mä itse asiassa huomasin, että se oli just tosiaan Twitterissä maininnut sen. Sillä, että joo. Mikä ettei. Vittu, niin kova ei varmasti. Tuomari tarkastelee, niin on sitten se, mitä sinne hallituksen esitykseen on kirjattu. Eli tuomari pyrkii pääsemään sen lainsäätäjän niin kuin mielen sisään ja tarkastelemaan, että mitä on haluttu, että nyt kun mun eteen tulee tämmöinen keissi, että mitä mä nyt teen tälle. Ja tosiaan minä uskaltaisin väittää, että silloin, nyt kun viimeisimmän kerran on tätä kiihottaminen kansanryhmää vastaan pykälää sitten muokattu ja sille on sitä on päivitetty, niin siis 2011, niin ja Päivi voitan tosiaan vahvistaa ja on musta sen aiemmin itse sanonut, niin todennäköisesti yksikään kansanedustaja, joka sen lakiesityksen puolesta on äänestänyt, ei olisi olettanut, että esimerkiksi yksittäisten raamatun jakeiden julkinen siteeraaminen voitaisiin katsoa sitten sen lain tarkoittamaksi siis toiminnaksi. No vähän taas tämmöisiä, että niin kuin, mä en tiedä minkälaista mahdollisesta lainopillisesta teoreettisesta koulukunnasta on niitä, tulee, niin kuin, mitä tulee niin kuin, sit siinä niin kuin, eettisen teorian puolelle siitä, että mitä lain pitäisi olla.
Mutta tota, mun mielestä tämmönen niin kuin päivänä, mä vaan siteeraan Raamattua, mä vaan siteeraan Mein Kampfia, se on merkittävä historiallinen teos. Tai mä voin siteeraa myös jotain tarjouslähden osiota jossain niin kuin K-kaupasta ja käyttää sitä semmoisessa yhteydessä, missä kaikki ymmärtää, mitä mä yritän sanoa. Että tota, tai just aina sille, että me tiedetään, että me ollaan hyvin tosi tota, vilpittömissä lähtökohdissa, kun otetaan tämmöistä puolustusta esiin. Et tota, mun mielestä paljon parempi puolustus on vaan sanoa, että niinku, tietynlainen viranpuhe on hyvä hyväksyä, eikä semmoista selkärankatonta. Et, niinku, tietääks te, niinku, että nykyään ei saa jakaa mitään raamatun jaetta, niinku, että se on automaattisesti vihapuhetta? Niinku, me tiedetään ihan hyvin, että jos joku jakaa jotain tiettyjä, että me voidaan ottaa, niinku Raamattu on aika iso kirja, sieltä voi ottaa itse asiassa aika paljonkin. Mä voisin itse asiassa periaatteessa Raamatun avulla vaan solvaa niinku millä tahansa tavalla, mitä tahansa ihmistä, mistä tahansa tilanteessa, valitsemalla sieltä niinku erilaisia jakeita, jotka olisi niinku todella groteskeja. Niinku, että tämä ei ehkä se, mitä mä niinku lähtisin hakemaan silleen kuulomaksi yleisesti ottaen. Ja sen lain niin kuin keskeinen ongelma, minkä on toki moni muukin kommentaattori tuonut esiin, ja sitä niin kuin täytyy tietysti kyllästymiseen asti tuoda esiin, on se, että se on niin tulkinnanvarainen se laki. Lakimiehän on hyvä sanoa, mitä laki on tulkinnanvarainen? Oletteko te törmännyt lakeihin, jotka olisivat mahdollisesti tulkinnanvaraisia? Mitkähän laittaisi tulkinnanvaraisia? Avaat suurin piirtein kaikki lait. Ja voi ehkä sanoa, että se on äärimmäisen tulkinnanvaraista, mutta tota, mä nyt veikkaan, että tämäkään ei ehkä ihan paras kulma, koska jotain lakeja on pakko olla olemassa, jotka tulee väkisinkin olemaan hyvin tulkinnanvaraisia. Onhan esimerkiksi ihan niin kuin uhkauskin hyvin tulkinnanvarainen asia, että mikä on tai ei ole uhkaus. Että tota, se on äärimmäisen tulkinnanvarainen asia, se on hyvin kontekstuaalista. Tai mikä on tai ei ole kunnianloukkaus on samalla tavalla myös äärimmäisen tulkinnanvaraista, niin ei myöskään taas ehkä ihan paras kulma. Mä ymmärrän, että se ei varmaan tarkoita sitä. Mä nyt oletan vaan, että tota, ihmisenä, joka ymmärtää lakia, niin tietää, että suuri osa laista on niin kuin, vähän niin kuin määritelmällisesti hyvin tulkinnanvaraisia. Mutta tota, tarkoittaa lähinnä sitä, että se on, niin kuin, että se on hyvin tulkinnanvaraista. Että siinä on, se on, niin kuin, että se on niin kuin skaalalla tosi paljon tulkinnanvaraista. Mutta kuten sanottua, on lakeja, jotka on tosi paljon myös tulkinnanvaraisia. Niin lähinnä tuoda esille, että miksi se on just tässä tapauksessa erityinen ongelma. Ja tällä hetkellä itse asiassa, etten unohda, niin perussuomalaisten nuorisojärjestö on tästä ilmeisesti siis myöskin kansalaisaloitteen tehnyt sen kyseisen pykälän selkiyttämiseksi, ja mun nähdäkseni se on varsin kannatettava aloite. Mutta yleisemminkin, niin siinä ehkä en sitä tässä ulkoa edes muista sitä koko pykälää, mutta se kaikista niin kuin ongelmallisin tulkinnanvaraisuus siihen kyseiseen lakiin tulee siitä, että siellä on sitten tämä, että uhkaa, solvaa tai panettelee. Eli oliko se niin, että tieto, mielipide tai ilmaisu, joka uhkaa, solvaa tai panettelee sitten tiettyjä kansanryhmiä, mitä siinä pykälässä on mainittu, ja sitten siinä on se yleislauseke lopussa. Niin kuin on monesti jo aiemmin tuotu esiin, niin se solvaa tai panettelee kohta on hyvin, se on ensinnäkin tietysti aika vanhaa kantasta suomen kieltä. Se niin kuin väittäisin, että vanhan kantasta suomen kieltä. Siihen törmää yllättää niin kuin laissa, niin kuin, että siellä vanhan kantasta suomen kieltä joissakin osin, mutta okei. Että nykyajan ihmiselle ei niin kuin heti maallikolle edes aukea, että mitä se tarkoittaa. Se on niin kuin jo valmiiksi tulkinnanvarainen. Mitä siinä pitäisi lukea? Niin kuin vittuilää ihmisryhmillä. Mitä? Nyt on taas tosi omituinen kulma lähtee eteenpäin, varsinkin juristina tässä. Niin kuin, että tota, juristina olettaisin, että hyvin paljon tietää, että on niin kuin tosi vanhahtavaa suomea tosi monissa lakiteksteissä, niin kohtuullisen niin kuin uusissakin. Tota, joo, en tiedä. Mutta sitten sen lisäksi, niin jos me nyt ajatellaan sitä, että meillä kuitenkin on perustuslaissa sitten sananvapaus taattu ja se tulee kansainvälisestä sopimuksesta ja näin päin pois, niin kyllähän siinä selkeä niin kuin kaltavan pinnan vaara on, ja nyt väittäisin, että se kaltavan pinnan vaara. Tämä on hyvä tapa sanoa, että niin kuin, mä teen kaltavan pinnan argumentointivirheen, mutta puhuisin kaltavan pinnan vaaran.
Mutta katsotaan, mikä se kaltava pinta nyt sitten oikeasti on. Onko se tässä argumentointivirhe vai mikä? Pinnan vaara on kovaa vauhtia realisoitumassa. Eli se tulkinnanvaraisuus tuo sen riskiin sitten sen tulkinnan niin kuin politisoitumisesta. Tulkinta politisoitu. Mitä vittu, onko lait poliittisia? Kuka ei kertonut mulle? Tässä nyt jatkuu edelleen tämä tulkinnanvaraisuus. Mä en tiedä, pitäisikö täällä kertoa, että, niinku, että se on vähän niin kuin juridiikan pointti, että se on niinku tulkinnanvarasta, koska musta tuntuu, että niinku tämä kontekstuaalisuus, mikä tässä lisääntyy tähän omista puheistaan, niin vähän tulee esille, että ei ehkä ymmärrä sitä omaa kenttää. Toivon, että ymmärtää, mutta en tiedä. Tai sitten tässä puheessa on vaan päätetty, että käyttää semmoista retoriikkaa. Mutta jos nyt puhutaan sananvapaudesta, niin kyllähän sananvapaus on sellainen asia, mikä on määritelty sillä, että lähtökohtaisesti vaikka on sananvapaus, niin tähän mä riippuu, että mistä sananvapaus määrittelystä laista puhutaan, ja mä en tiedä, miten se on Suomessa niin kuin tarkemmin muotoiltu. En ole Suomen perustuslain ekspertti, yllättäen, vaikka onkin kaiken asian ekspertti, mutta me ollaan joka tapauksessa hyväksytty aika monia poikkeustapauksia siihen, mihin ei päde sananvapaus, niin kuin, että kaikilla on sananvapaus, jotka on just, niin kuin, siis just tämä kunnianloukkaus, uhkauksien tekeminen. Sitten tietenkin joku tämmöinen lapsiporno ynnä muu, jos puhutaan sisällöllisestä puolesta, mitä ei saa julkaista ja näin edespäin, niin ei meillä ole missään vaiheessa ehkä hyväksytty semmoista rajatonta sananvapautta niin kuin tietyllä tavalla. Toki, jos me oltaisiin tosi legalisteja ja meidän perustuslais lukisi, että sanaa ja minkäännäköistä sanallista sisältöä, mediaalista sisältöä ei ikinä voi rajoittaa millään perusteen, niin sitten ehkä meillä olisi vähän erilainen keskustelu aiheesta. Mutta mä en toki tiedä, mutta käsittääkseni Suomessa niin kuin sananvapautta ei ole määritelty näin. Ja tosiaan, niin nyt sitten ehkä vielä lyhyt lisäys sen pykälän kommentointiin, niin siinä vähän ehkä myös on semmoista orwellilaista kaikua, että myöskin tieto on yksilöity erikseen niin kuin mahdollisesti kriminalisoituna ilmaisuna. Ja tämä on nyt jo, niin kuin, jo pelkästään, että me poistettaisiin sieltä se tietosana, se pykälä mun nähdäkseni paranisi. Mutta sitten se paranisi vielä huomattavasti, jos sieltä poistettaisiin se tieto ja sanotaan vaikka se panettelee-sana. Jätettäisiin vaikka kompromissina se solvaa, mutta kun se panettelu voi olla taas niin kuin hyvin, hyvin laajalla skaalalla tulkittavissa. Jos mietitään tietoakin, niin taas menee siihen, että minkälaisessa kontekstissa mä sanon asiaa. Tämän takia ehkä niin kuin yleisesti ottaen niin kuin mä yleensä liputan sen puolesta, että humanistinen sivistys on hyvä asia, kun me oikeasti ymmärretään niin kuin kieltä, kun me puhutaan todellisuudesta, me käytetään kieltä, on sitten kyseessä luonnontiede tai mikä tahansa, tai me kommunitoidaan tai puhutaan toistemme kanssa. Mutta mä voin käyttää ihan faktojakin, esimerkiksi propagandana. Esimerkiksi Venäjä käyttää jatkuvasti faktoja propagandana. Me käyttää faktoja propagandana. Et mä voin tuoda esille, ja mä en nyt ollut varma, että oliko tässä nyt oikeasti sillä, että tieto, että niinku, et tietopanettelu tai joku tämmöinen, niin voi olla vihapuhetta, että oliko se nyt, mutta mä nyt vaan lähden tänne liikkeelle, niin jokuhan voi tuoda koko ajan esille sille, että niin, jos me nyt katsotaan, niin raiskauksien määrä tässä väestön osassa, niin että kyllähän nämä raiskaa jatkuvasti, tai jotain tällaista. Tai joku tulee esittelemään itseänsä mulle, sitten mä sanon, moi, kas sä oot? Ja sitten mä sanon, mä oon Ahmed. Joo. Tiesit sä muuten, että niin kuin teidänlaiset ihmiset raiskaa enemmän kuin, niin kuin nämä ihmiset keskimäärin? Ja sitten mitä vittua? Ja sitten mä vaan siteeraan tietofaktoja. Niin kuin, että kyllä jokainen, joka ei ole täysin idiootti, ymmärtää, niin kuin mitä tilanteessa tapahtuu silloin. Nähdäkseni vielä siis laajemmin kuin se solvaa, mutta ei siitä sen enempää. Nyt sitten haluaisin tietysti sanoa niin kuin jotain positiivisia uutisia ja kehityskulkuja nyt tähän niin kuin valtiovallan toimiin suhteessa sananvapauden rajoittamiseen, mutta valitettavasti se
oma tulkinta ja omat huomiot asiaan liittyen on pikemminkin sen mukaisia, että se on niin kuin vaan kiristymässä sitten sekin ruuvi. Eli meillähän tuli helmikuussa tämän vuoden alussa niin EU-komissiolta jo huomautus Suomelle siitä, että Suomen tämä vihapuhelainsäädäntö ei ole niin kuin riittävällä tasolla. Siinä on tietysti kontekstina on siis tämä holokaustin kieltämistä koskeva kriminalisointivaatimus. Enkä mene nyt siihen asiaan sen enempää, mutta siis tavallaan se kuvastaa sitä, että ja vielä ongelmallisesti se tavallaan niin kuin kertoo siitä, että meillä on niin kuin rikoslainsäädäntö ja tietynlainen niin kuin oikeushallintoa koskeva sääntely on ollut perinteisesti siellä jäsenvaltioilla. Mutta nyt itse asiassa niin itse näen tässä myös vähän semmoisen Troijan hevosen kuljetettavan sitten siihen kansalliseen sääntelyyn sen rikoslain alalla myös. Ja EU-komissio on selkeästi ottamassa siihen sellaista etunojaa, että vihapuhelaista täytyisi sitten aloittaa se rikoslakien yhdenmukaistaminen. Joku voi korjaa, jos mä väärässä, mutta nämä asiat on semmoisia, että vaan niin kuin EU-komissio suosittelee, että ei ne vaadi. Että jos Suomi on silleen haistakaan vittu, niin sitten EU-komissio se, okei. Että on Suomessakin ollut jatkuvasti liian alhainen sosiaaliturva ja Euroopan unionin tasolla on valitettu siitä, että Suomi on vaan se, ei meitä kiinnosta. Köyhät on ihan vittu perseestä. Että niin kuin, ei meitä kiinnosta, vaikka se on ihan tosi huonolla tasolla meidän kohdalla verrattuna muihin EU-maihin. Ihan sama. Niin. Näin on tehty köyhiä osalta, niin käsittääkseni näin voi tehdä myös niin kuin vihapuhelainsäädäntömuutosten suositusten osaltakin. Noin niin kuin sivuhuomiona sanon vaan sen, että tämä ei ole sinänsä mitenkään yllättävää, että silloin jos siirretään niin kuin ensin rahat ja budjettivalta, niin totta kai sitten se, kuka asioista päättää, niin todennäköisesti jossain vaiheessa kiinnostuu sitten myös siitä muusta sääntelystä, mukaan lukien sitten rikosoikeudellinen sääntely. Ja sitten tuosta niin kuin vihapuhelaista ja vihapuheesta käsitteenä, niin haluaisin huomauttaa sen, että sitähän ei Suomessa laintasoisesti tunneta. Muistaakseni sitä ei ole edes mainittu siellä hallituksen esityksessä. Saattaa olla, että se yksittäisenä siellä on. Hallituksen esityksissähän on toki sit viittauksia muiden maiden niin kuin lainsäädäntöön siinä vertailuosiossa, ja se voi olla sielläkin. Korkein oikeus on sitten 2012 tässä Jussi Halla-ahon keississä niin kylläkin käyttänyt tätä vihapuhesanaa, mutta se on niinku aika niinku tavallaan jäänyt sitten leijuu siihen, että se ei ole meillä mitenkään virallista oikeuskieltä mun nähdäkseni ainakaan toistaiseksi. Nimenomaan toistaiseksi, että niinku Yllättäen kieli ei ole mikään staattinen asia, mikä ei ikinä muutu. Et suomen kieli on vähän erilaista, mutta se oli 1900-luvun alussa. Mutta siis kun me kuitenkin tunnetaan niin kuin terminä vaikka kiihottaminen kansanryhmää vastaan, niin vihapuheen voi niin kuin nähdä vaan siis sinällään aika samana asiana, joka tietenkin vaatii tarkempaa määrittelyä, varsinkin juridisella tasolla. Mä en tiedä, onko sitä tehty, tai siis onhan se tehty periaatteessa sillä, niin kuin näiden eri esitysten kautta ja muuta. Mutta me ollaan puolesvälissä, ja siis mun mielestä vihapuhelakeja voi hyvin kritisoida, niin se on paljon kritisoitavaa. Nämä kulmat on vaan täysin perseestä, mistä lähdetään liikkeellä. Jos mä lähtisin kritisoimaan sillä, että mikä niinku oikeasti on kyseenalaista tämmöisessä asiassa, on siis se, että jos me ajatellaan sillä, että mikä on valtion rooli, järjestäytyneen yhteiskunnan rooli, lähteä selvittämään jotain tiettyjä asioita. Tämä nyt on tietenkin hyvin ideologinen kysymys ja poliittinen kysymys. Kuinka paljon me halutaan, että valtio hoitaa kaikki asiat itsessään? Puututaanko vihapuheeseen tietyllä tavalla kansalaisyhteiskuntatasolla? Mun mielestä se on paljon järkevämpää. Mä en missään nimessä luota yhtään ollenkaan Suomen valtion siinä, että ne osaisi hyvin hoitaa sen asian. Mä itse uskon enemmän känkälöintikulttuuriin, joka on mielenkiintoista, mennään siihen, mutta mä uskon enemmän siihen, että me kansalaisyhteiskuntana pystytään paljon paremmin ja järkevämmin puuttumaan vihapuheeseen kuin mitä valtio siihen puuttuu. Koska valtion isoin intressihän vihapuhelakien tämän tyylisissä asioissa on varmistaa omaa valtaa.
Ja varsinkin mitä tulee tämmöisiin niin kuin maalittamis- ja muihin juttuihin, niin on äärimmäisen kyseenalaisia sillä, että niin kuin niitä lähdettäisiin niin kuin kriminalisoimaan itsessään. Et on toki väärin, että joku tyyppi maalittaa jonkun, mutta se on aivan eri kysymys, että kannattaako sen olla laissa määritelty asia, että se on rikollista. Koska meidän kannattaa ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että joka ikinen kerta, kun mä laitan jonkun tosi hienon roastin quote-tweetissä, niin joku alkaa laittaa mulle haastetta siitä, että mä maalitan sen tai jotain tällaista, niin se pitää oikeasti miettiä loppuun asti siinä mielessä. Et joku asia voi olla ikävä, mutta se ei välttämättä tarkoita, että meidän pitää niinku saada laissa se kiellettyä tai laittomaksi asiaksi. Vähän sama asia, että niinku, on ikävä asia, että joku ohittaa mut jonossa, mutta en mä ehkä välttämättä halua sen takia lähteä ajamaan läpi sitä, että jonossa ohittaminen on laitonta. Niinku, et siinä on hyvä miettiä, että mitä on järkevää tehdä laittomaksi ja mitä on järkevää niinku antaa vaan olla. Koska jos sen antaa vaan olla juridisessa mielessä, niin kuin, että se ei ole lakina, niin sehän ei tarkoita, etteikö siihen voi puuttua tai sille voi tehdä jotain. Mutta jos me nyt käännetään meidän perspektiivi jotenkin liberalismilinsseihin takaisin, niin silloin, jos me ajatellaan niin kuin kiihottamista kansanryhmää ja muuta vastaan, niin niillä on isot seuraukset. Että jos me nyt ajatellaan tätä enemmän, ei teknisesti lain kannalta, koska jos on teknislaillisia asioita, niin me vaan mietitään, miten laki tällä hetkellä on ja mitä voidaan tulkita sitä, joka on sinällään vähän sitten sillä, että kuinka teknistä voi tulkinta koskaan olla, että se on vaan niinku periaatteessa argumentteja, mutta sä voit argumentoida kahta asiaa kahdella eri tavalla tai kolmella tai neljällä tai viidellä eri tavalla. Mutta jos me katsotaan sitä, että mikä se pointti on itsessään sillä lailla lievittää, niin se, mitä tapahtuu, niin on se, että ne seuraukset on tosi... Koska siis sanotaan vaikka näin, että mä voin lyödä jotain ja se on väkivaltaa ja siitä tulee pahoinpitelysyytä, mutta tietyssä asemassa mä voin sanoa tiettyjä asioita, että 100 ihmistä pahoinpidellään. Onko mulla mitään vastuut siitä tilanteesta? Mä sanon, että on. Tai 100 ihmistä lynkataan, jotka on ihan konkreettisia esimerkkejä, joissa Yhdysvalloissa on ollut vaikkapa. Niin kyllä mä sanoisin, että se painaa tietyllä tavalla sillä vaakalaudalla tietyssä mielessä. Ja yleensähän, jos puhutaan tämmöistä kiihottamista kansanryhmään vastaan tai muista syytteistä, niin ei ne tuu siitä, että joku baarissa sanoo, että vittu kaiken maailman ähellä, vittu niitä sakkaan. Niin ei ne tule tämmöisistä kiihottamista kansanryhmää syyttä, että ne vaan ne tulee semmoisista, että joku tosi isossa asemassa sanoo, että niinku nämä ihmiset pitäisi lynkata, nylkeä tai mitä tahansa muuta. Et siihen on päädytty lähinnä vaan ihan siis silleen eettisen pohdinnan kautta. Ja se eettinen pohdinta on se, että sanat on tekoja. Ihan samalla tavalla, että jos diktaattori sanoo, että hei, ammut toi tyyppi. Ja sitten joku on silleen, että sä menit murhaat ton tyypin sille diktaattorille. Diktaattori, no mä vaan sanoin, että ammut toi tyyppi, mutta se olisi voinut olla ampumatta sen, että mä vaan heitin tämmöisen läpän. Niin. Et sillä on ihan syy, miksi meillä on jotenkin myös ymmärretty sanojen merkitys tekoina eettisessä mielessä. Aivan selvää on, että se vihapuhe-käsitteistö kuitenkin Suomen lainsäädäntöön on tulossa sieltä niin kuin kansainvälisestä niin kuin sääntelyyhteistyöstä ja erityisesti EU:n kautta sitten Suomen kohdalla. No, nyt sitten siirryn pikkuhiljaa siihen someyhtiöiden kontrolliin tai niin kuin sananvapauden rajoittamiseen. Ja aasinsilta siihen nyt on se, että meillä esimerkiksi EU:ssa on sitten valmistelussa myös tämmöinen digitaalisten palveluiden asetus. Ja vaikka siellä on varmaan ihan hyviäkin elementtejä, niin kyllä siellä on sitten aika paljon myös sen suuntaista ajatusta, että valtiot haluaisivat niin kuin ulottaa sitä omaa kontrolliaan näiden hyvin vaikutusvaltaisten ja niin kuin merkittävien somealustojen suuntaan sillä tavalla, että näin niin kuin suomeksi sanottuna he tekisivät sen likaisen työn. Ja hehän sitä tietysti kovasti jo tekee ilman niin kuin sen kummempaa yllytystä, mutta
Joo, esimerkiksi lainsäädäntö vaatii, että ne puuttuu lapsipornoon, joka on äärimmäisen ikävä asia varmasti. Mutta siis, jos me mietitään, että tässä on varmaan vieläkin jotain semmoista niin kuin omituisuutta, mistä ei saada kiinni, mutta ei niin kuin joku someyhtiö eroa siitä, että sulla on vaikka joku ostoskeskus. Niin kuin, että ostoskeskus on sillä, että niin kuin, hei, me ollaan vapaa ostoskeskus, te voitte myydä vaikka huumeita täällä tai te voitte tehdä ihan mitä tahansa täällä, että ei meitä kiinnosta. Ja sitten joku kunta tai valtio tai mikä tahansa poliisi tai muu on sillä, että hei, voitteko te, että niin kuin, Te ette yhtään mitään ilmoita tai muuta, että vaan että kaiken niin tämä rikollisuuden tapahtuu tai voi sitten puuttua. Tai, ei me itse tehdä sitä rikollisuutta. Niin, jos kyseessä on sosiaalinen media, niin heillä on oma vastuu sit siitä, että mitä heidän premisseissään tapahtuu. Se, mitä he, niin kuin siellä sisällä tapahtuu, vaikka se ei olekaan fyysistä, materiaalista, niin se on silti niin kuin todellista, mitä siellä tapahtuu. Niin ihan hyvin voi vaatia heiltä asioita. Mutta myös semmoinenkin, mikä on niin kuin hyvä kysymys niin kuin tämmöisissä tilanteissa, missä meillä on vaikka joku Facebook, jolla on ihan älytön määrä tietoa yksittäisistä ihmisistä, sen kautta hyvin paljon valtaa. Mutta myös se, että niin kuin todellinen vallankäyttö myös silläkin tavalla, että miten paljon, no jos miettii vaikka ihan sitäkin, että mikä on ollut keskusteluna varsinkin niin suomalaisissa piireissä poliittisten toimijoiden keskuudessa, niin moni puhuu just Facebookin eventeistä, mutta niin kuin tapahtumien järjestäminen muu on yhä semmoinen, mikä on pakko melkein tapahtua Facebookin kautta yhä, niin sit ollaan tosi riippuvaisia myös monista niistä järjestelmistä, niin niin, sitten asetetaan tiettyjä ehtoja, ja mun mielestä se on ihan hyvä asia, että se niinku balansoi hieman niitä voimasuhteita siinä. Jos niillä antaisi toimia täysin vapaasti, niin me oltaisiin hyvin paljon enemmän niiden armoilla. Ja tosiaan multa meni ohi toi, että herra hoi sanoi hello moi, niin mä sanoin vaan, että hei hei. Mutta mutta näkisin, että se tulee sitten vaan kiihtymään. Ja tosiaan niin, siis näistä someyhtiöistä ja teknologia-alan yhtiöistä, jotka sitten kuitenkin niin kun on tietynlaisena pullonkaulana vapaalle ilmaisulle ja ne muodostaa jo isoksi osaksi sitten sen meidän julkisen areenan ja sen kansalaiskeskustelun foorumin, niin kun tosiasiallisesti itse asiassa näiden someyhtiöiden, pääasiassa yhdysvaltalaisten someyhtiöiden vaikutus siihen meidän jokapäiväiseen mielipiteen ja sananvapauteen, niin on itse asiassa suurempi kuin sit se valtiovalta. Ja valtiovalta on tavallaan vähän semmoinen kömpelö tässä suhteessa, että kun valtakunnan syyttäjä päättää esimerkiksi syyttää Päivi Räsästä tai sanotaan Sebastian Tynkkystä, niin se nostattaa tietysti hirveän haloon ja keskustelun, ja se on tavallaan aika pitkä se prosessi, se on niinku semmoinen sotkunen se prosessi. Mutta kun nämä someyhtiöt tekee asioita, niin ne ei ainakaan siis toimi julkisesti, ne ei yleensä perustele niiden päätöksiä, ei ole mitään valitusoikeutta mihinkään hovioikeuteen tai muuhunkaan, ja niille ei ole tavallaan sitä tilivelvollisuutta sitten sen käyttäjän suuntaan juurikaan. Tämä on ihan hyvä pointti sillään, että mitä asia lähestyy, mutta se on tosi vaikea, koska jos me aletaan tekemään lainsäädäntöä, joka puuttuu yksityisten yritysten niin kuin tämmöiseen niin kuin bisneksen hoitamiseen, esimerkiksi kaupalla tai ravintolalla tai miltä tahansa bisneksellä on oikeus päättää asiakkaansa, että jos joku yritys ei päästä asiakasta sisään, niin se on täysin heidän vapautensa tehdä niin sitten se menee tosi hankalaksi ainakin muodostaa erillistä lakia sille, että jos sä oot someyhtiö, niin jos sä rajoitat näiden palveluiden käyttöä, niin sulla on niin kuin erityinen taakka lähteä tarjoamaan tämmöistä selvitysprosessia, koska eihän niin kuin etes joku ravintola päättää, että se ei päästä jotain asiakasta sisään, niin eihän siinä ole mitään selvitysprosesseja, mitä niiden on pakko antaa niiden mahdollisuuden tehdä. Toki jos ravintola on sillä, että te olette homoja, me ei päästä homoja, tai haistakaa vittu kaikki homot, te ei kukaan homo ei tule tänne, niin se on tietenkin ihan eri tilanne, mutta siis niin kuin, että jos joku asiakas käyttäytyy huonosti ja ne poistaa sen. Mutta sitten niin kuin internetmaailmassa se on myös vähän semmoinen, että se ei ole vaan mahdollista yksinkertaisesti, koska jos te mietitte, että jokaisesta trollatusta
tai jokaisesta trollista, joka bännätään, niin niillä kaikilla on oikeus tehdä joku valitusprosessi, mitä se yhtiö joutuu käsittelemään juridisella tasolla, niin se kaatuu kahdessa, se niin kuin kaatuu heti se koko yritys siihen ja someyhtiö ja muu, koska totta kai ne kaikki trollit tarttuu siihen ihan heti. Tai sitten se on vaan joku paperilla oleva asia, vähän samalla tavalla kuin nämä tekijänoikeusjutut. Jos YouTube flaggaa jonkun videon sillä, että hei, tässä on tekijänoikeusongelmassa, sillä, joo, ei siinä oikeasti ole, sitten se menee manuaaliseen tarkistukseen. Ja sitten YouTube sanoo, ei, no ei siinä ollutkaan. Joku ihminen katsoo tämän. Niin, jos siinä on joku sama juttu, että niin sä voit laittaa sen valitusprosessin ja se menee manuaaliseen tarkastukseen. Ja sitten se, joo, joku ihminen katsotaan, ei, lomake, paskat syyt sulle. Että mä en kyllä, siis voi olla, että joku on keksinyt joku fiksu ratkaisu, mutta toi on äärimmäisen mun mielestä hankala miettiä niin kuin laillisesta näkökulmasta, että miten toi kannattaa tehdä ilman, että siitä tulee, että jos tehdään se, niin ettei saa, että olisi niin kuin ihan hirveästi ongelmia kaikkialla ympärillä niin kuin sen asian kanssa. Mutta siis se on ihan oikea kysymys, se on ihan totta siis, että se on aito huoli tässään. Että jos miettii, että kuinka merkityksellisiä monet sosiaaliset mediat on ihmisten äänen kuuluvuuden kannalta ja toiminnallisuuden kannalta, niin se ei ole mikään ihan itsestäänselvyys, että ne täysin bännätään sieltä, koska tilanne ei ole siinä mielessä verrannollinen siihen, että sut bännätään jostain ravintolasta. Tilanne enemmän verrannollinen siihen, että sut bännätään kaikista ravintoloista tyylisesti. Että jos et sä pääse vaikka Facebookiin, niin sut lähtee tosi paljon niin kuin omia. Mutta tässä nyt tietenkin tehdään se oletus, että niin kuin Facebook oikeasti pystyy vetämään tommosia brutaaleja bännejä, koska eihän ne tietenkään voi. Ei mikään somealusta halua. Ne varmaan pystyisi tekemään niin kuin parempia bännejä, esimerkiksi IP-bännejä ja tällaisia, mutta ei ne halua, koska ei ne oikeasti halua, että ihminen kokonaan katoaa. Ne vaan haluaa, että ne näyttää siltä, että ne tekee jotain sille asialle. Mutta jos oikeasti jos on tilanne, että en mä kyllä tiedä, mikä se tilanne oikeasti olisi, että joku some pystyisi antaa tämmöisen vahvan bännin, että joku ihminen ei oikeasti pystyisi mitenkään pääsee siihen järjestelmään, mutta silloin tämä mun mielestä kysymys olisi oikeasti aidosti huolestuttava siinä mielessä. Ja tämä on tietysti se keskeinen ongelma. Itse asiassa nyt kun mä mietin tätä asiaa, niin kyllähän tämä siis silleen pitää paikkaansa, jos kyse on niin kuin isosta julkisuuden henkilöstä. Koska no tulee just Destiny mieleen, okei, nyt se on kyllä saanut olla Twitterissä aika pitkään rauhassa, mutta jos joku isompi julkisuuden henkilö saa bännit, niin sitten siinä tulee se tilanne, että aina kun ne tekee sen uuden accountin, niin ne kyllä sitten niinku ikään kuin bännätään jatkuvasti uudelleen ja uudelleen. Niin ne voi periaatteessa saada siinä mielessä niinku aidosti sillä, että ne ei voi henkilönä olla siinä alustalla ollenkaan. Tai no toki, niinku jos meitä Donald Trumpia, niin hänellä on myös sama tilanne, että hän ei voi henkilönä olla siinä alustalla melkein mitenkään. Et niinku heti kun hän saisi sen massiivisen alustan, niin se heti poistuisi, kun se tulisi selville. Että niinku tosi isojen julkisuuden henkilön kanssa tämä on niinku oikea niinku asia tietyssä mielessä. Ongelma ja uhka sitten sille tosiasialliselle sananvapaudelle. Mutta sitten taas kun me mietitään niitä sääntelyvaihtoehtoja, mitä nyt sitten jo täyttä päätä pohditaan ja on niinku tosi semmoinen kuuma puheenaihe ja tästäkin tietysti niin jonkinlainen konsensus jo vallitsee, että niitä täytyy säännellä, mutta sitten se niinku tarkempi tapa on vielä täysin avoinna, niin eikä itselläkään ole siihen mitään sellaista patenttiratkaisua esittää, mutta näkisin, että siinä on niin kuin suurena riskinä on juuri sen kaltainen ylisääntely, että ainoastaan ne kaikkein isoimmat sometoimijat voisit enää noudattaa niitä säädettäviä asetuksia ja lakeja. Koska sehän käytännössä sitten takaa ja niin kuin sementoi sen näiden suuryhtiöiden somemonopolien valta-aseman siinä omassa. Sano vaan nopeasti, että jotain hyvä pointti. Niin kuin paikassaan. Ja sitten niin kuin vähän tuossa jo taisin mainitakin, niin toinen iso riski siinä on sitten juuri se, että
tietyllä tavalla siis itse asiassa Saksa taisi tuossa 2017 jo säätää sellaisen lain, jossa aika tiukat kriteerit asetettiin, tiukat edellytykset sille, että tietynlainen sisältö, kun se näille somealustoille ilmaantuu, niin näillä yhtiöillä on niin kuin velvollisuus sitten nopealla aikataululla niin kuin tämmöinen ei haluttu sisältö sieltä sitten poistaa. Ja on niin kuin sanomattakin selvää, että tämähän itse asiassa vaan kiihdyttää sitä tavallaan niin kuin somesensuuria, koska sitten me vielä luodaan näille yhtiöille insentiivi varmistella sitä omaa asemaansa ja varmistella sitä, että heille ei tule 10 miljoonien sakkoja, niin sitten todennäköisesti vähän varman päälle sitten vetämällä. Ja tosiaan niin tässä nyt sitten ei mennyt kauaa, kun mainitsin tämän Saksan 2017 lain, niin sitähän on sitten myös tämmöisissä niin kuin aivan selvästi autoritäärisissäkin maissa alettu niin sanotusti apinoimaan ja luomaan kopioita siitä. Eli käsittääkseni esimerkiksi Turkissa ja sitten ainakin jossain määrin myös Intiassa on tämmöisiä virityksiä. No toki niin kuin tiedetään, niin tähän liittyy myös vähän suurvaltapolitiikkaa, eli Venäjällä ja Kiinassahan ei näitä yhdysvaltalaisia yrityksiä edes sillä tavalla sallita. Mutta ehkä niin kuin totesin, niin semmoista patenttiratkaisua mullakaan ei ole, mutta ehkä tästä niin kuin tietynlaiset niin kuin huomiot, keskeiset huomiot loppuun, ennen kuin menen tuohon niin sanottuun cancel-kulttuuriin puoleen, niin mieluummin pitäisi siinä sääntelyssä keskittyä siihen, että säädettäisiin, että mitä nämä yhtiöt ei saa tehdä, tietyt minimivelvoitteet, tietyt niin kuin minimi ikään kuin digitaaliset perusoikeudet, kun tämä linja, mitä nyt ollaan valitsemassa. Samaa mieltä tuosta vaatimuksesta. Temassa, että mitä heidän täytyy tehdä ja mitä heidän täytyy poistaa, koska sen he kyllä sitten osaa ja tekee. Ja ei nyt kiinnosta vittuakaan tehdä sitä, ellei sitä vaadita. Vaan siinä tapauksessa, jos jotain sisältöä, mikä haittaa niiden rahantekoa, jotain sisältöä, missä aletaan haittaamaan sitä, että mainostaa, että lähtee tai tälleen, niin se on ainoa, mistä lähtee, mutta ei. Muuten hyväksyisi kyllä aika lailla kaikkea todella mielenkiintoista sisältöä siellä omalla alustallaan. Verrataan vaan siihen, että niinku, nämä on vain jotain tyyppejä, jotka laittaa tämmöistä sisältöä, että ei me voida sillä mitään, että sananvapaus ja tiedellä. Se on nähty jo pitkään, että yrityksiäkin voi vittuakaan kiinnostaa eettisyys, jos sitä ei erikseen säädellä. Ainoastaan silloin, että jos mainostetaan sillä, että hei, tämä on tämmöistä, että meidän asiakkaat ei halua nähdä meitä tässä yhteydessä, niin se on ainoa asia, mikä kiinnostaa, koska siihen liittyy raha. Yrityksiä kiinnostaa vain niin ainoastaan raha. Ne on eettisiä myös silloin, jos siitä on rahallista hyötyä heille. Sitten tässä tulee ikään kuin vielä se ongelma, että meillä ei enää se julkisen vallan niin kuin tietynlainen tilivelvollisuus toteudu tai se hämärtyy, jos julkinen valta ikään kuin tämmöistä välikättä käyttäen sitten siihen sananvapauteen yhä rajummin puuttuu. No tosiaan sitten tästä cancel-kulttuurista mä itse tämä on tietysti vähän vaivannuttavaakin Suomalaisuuden liiton tilaisuudessa, kun puhutaan vokesta ja cancelista, että kyllähän näille jotkut suomenkielisetkin vastineetkin varmaan olisi löydettävissä, ja se olisi varmaan joku tämmöinen valaistunut ja peruutettu. Mä en itse tiedä, mikä olisi cancelista sellainen niin kuin ehkä järkevä peruutettu, vähän mäkään tämmöinen vitsivastaus, mutta soimattu, ei soimattu. Sehän pitäisi liittyä joku, mikähän niin kuin olisi niin kuin jotenkin pariah tai joku tämän tyylin niin kuin suomeksi. Hylkiä. Karkoitettu. Se hakee sitä sisällöllisesti enemmän. Mutta sekin tuntuu vähän semmoinen, että se herättää vääriä mielikuvia. Digitaalisesti karkoitettu. Parjattu. Parjattukin on hyvä. Miksi sitä aikaisemmin puhuttiin? Kutsuttiin? Toisin kuin ihmiset kuvittelee, niin tosiaan ennen internetin ihmeellistä maailmaa ihmiset on saanut potkuja, kun on sanonut vääriä asioita medialle. No, mutta ei siitä oikeastaan puhuttu minä muuna kuin siis vaan niin kohu, että kohun seurauksena joku menettää uransa tai asemansa tai muuta. Noita vainot tietenkin vaan. Mutta en tiedä.
Mutta jos kuitenkin nyt haluaisit jotenkin samaa kaikupohjaa kuin toi cancel-kulttuuri, niin jos se olisi parjauskulttuuri, niin en mä tiedä, saavuttaako se ihan sitä ikään kuin sellaista, että joku menettää asemana. Niin kuin englanniksi cancel culture on hyvä sana sen takia, että siis siinä menettää sen asema, että se on niin kuin lopullista, vaikka se ei niin kuin oikeasti ole, kuten me ollaan monessa tapauksessa havaittu se. Et siis sanotaan nyt näin, että jos olisi vaikka mestauskulttuuri, ei mun mielestä ehkä hyvä suomennos, mutta siis siinä tulisi myös sellainen selkeä kielinen yhteys, että mestaus on myös lopullista, niin näin mä tiedän, mä sanotaan vaikka mestauskulttuuri. Se on ainakin kielikuvana vahva. Ja siinä on se lopullisuuden kieli. Vaientamiskulttuuri ja vaientamisaktivismi. Ja sen jälkeen ei ainakaan puhuta, kun on mestattu. Mistä me pääsääntöisesti puhutaan. Tässä totean ihan suoraan sen, että kyllähän tässä on semmoinen tietynlainen poliittinenkin ulottuvuus siinä mielessä, että kyllä hieman... Tässä on aikaisemmassa puheessa oli myös poliittinen ulottuvuus, ja sitten sä oot huomannut. Ironista on se, että siinä missä vasemmisto, joka on ironista, noin niin kuin perinteisesti oli vähän niin kuin tässä sananvapaus- ja ilmaisuvapausasiassa jonkinlaisena edelläkävijänä vielä niin kuin menneinä vuosikymmeninä, niin nyt... On yhä. Et siis, tässä on siis se, että jos mietitään sitä, niin no, tämä nyt on vanha ja tylsä ja kliseinen pointti, mutta ei oikeastaan missään vaiheessa kiinnostanut sananvapaus. Et se on aina jatkuvasta semmoista epäkoherenttia suhtautumista asiaan, koska aina niissä jokaisessa tilanteessa, että minkä tahansa oikeistolaisen, niin ne pyrkii kaventaa sun sananvapautta, jos niin kun se mitä sanot on haastaa liikaa niiden omia arvoja tai haastaa liikaa jotain valta-asetelmia, niin sitä pyritään aina kaventamaan. Että tässä asiassa on vaan olemassa se, että on olemassa rehellinen puoli ja on olemassa epärehellinen puoli. Rehellisellä puolella on sillä, että joo, totta kai me kavennetaan ainakin tiettyä ihmisten sananvapautta. Epärehellisellä puolella on sillä, että joo, me kavennetaan ihmisten sananvapautta aina jokaisessa tilanteessa, kun se on mahdollista, mutta me kannataan sananvapautta. Sananvapaus pitää olla kaikilla ja kaikilla oikeus sanoa mitä tahansa. on toki ehkä olemassa jonkun näköisiä tämmöisiä liberaaleja henkilöitä, jotka oikeasti on sitä mieltä, että ne oikeasti salliikin se sananvapauden, mutta kyllä niissäkin tilanteissa tulee jossain vaiheessa aina se piste, että ne on valmis kaventaa jonkun sananvapautta. Tai jos jonkun sananvapaus kaventuu, niin ne on ihan ok sen asian kanssa. Että tämä ihminen sanoi tosi ikäviä asioita ja nyt se sai potkut ja muuta. Onpas kiva, että sai se potkut, koska tuo sanoi tosi paskoja asioita ja mä haluaisin, että se on mitenkään tuossa asemassa, missä se aikaisemmin oli. On hankala löytää yhtäkään ihmistä, joka ehkä se jostain löytyy, ehkä semmoinen joku yksisarvinen löytyy jostain, mutta et joka oikeasti kannattaisi rajoittamatonta sananvapautta niin kuin, ja ikinä iloitsisi, että jonkun sananvapaus kaventuu jossakin tilanteessa. Nyt sitten on aika lailla hylätty ne arvot ja tuntuu siltä, että kyllä nykyvasemmiston taholta suhtaudutaan näihin vihapuhelakeihin ja somesensuuriin ja ylipäänsä niin kuin väärää mieltä olevien vaientamiseen niin aika paljon hyväksyvämmin kuin sitten muilla politiikan. Ja, mutta tästä on vielä ikävää, koska siis on myös vasemmistolaisia, jotka on kritisoinut vihapuhelakeja tai kritisoinut sitä, niin kuin, ei sinällä, että se on äärimmäisen huono asia, että ne lähtisi niin kuin barrikaadeille siitä asiasta. Se olisi ehkä vähän omituista, mutta... Se, että lähdetään kieltämään jotain tiettyjä sanoja tai muita, niin on äärimmäisen kyseenalaisia semmoisia lakiin kirjattavia asioita. Ja tässä kritiikki ei ollenkaan liity siihen, etteikö ne sanat olisi ikäviä tai muuta, mutta ne on äärimmäisen kyseenalaisia silleen laittaa lakitekstiin, että tämä sana on laiton tyylisesti. Sen ongelmallisuus on huomattu jo siinä, kun mietitään vaikka jotain hakaristilippua tai jotain muuta, niin kuin, että esimerkiksi elokuvissa, peleissä tai muissa on äärimmäisen hyvät syyt mahdollisesti siihen, että se hakaristilippu on jossain, tai joku tekee natsitervehdyksen tai joku sanoo siikhail tai jotain muuta tämmöistä, niin sille on hyvät perusteet niin kuin taiteellisessa mielessä, mutta sitten kun se on lakiin kirjattu, niin se aiheuttaa niin kuin äärimmäisen isoja ongelmia ja sitten joudutaan tosi omituisiin ratkaisuihin siinä. Ajatko sinä Juha väärää mieltä? Äärimmäisen väärää mieltä. Ja mä oon ihan varma, että moni oikeistolainen haluaisi nimenomaan kaventaa mun sananvapautta. Jos mulla olisi enemmän valtaa kuin mitä mulla nyt on. Laidoilla.
Ja siitä tulee tietysti mieleen sekin, että kun vasemmisto jollain tavalla ajateltuna on ehkä sitten voittanut nämä niin kutsutut kulttuurisodat, niin nyt sitten ollaan valmiita heittää tavallaan ne samat arvot roskiin, jotka heille sen voiton on niin kuin taanneet. Että on tietysti aika tämmöistä kyynistä niin kuin valtapolitiikkaa ja tämmöinen, niin kuin, anteeksi isälle englanninkielinen ilmaisu, mutta might makes right tyyppistä ajattelua. Niin kuin huomataan, niin yhteiskunnat on jo sosialismia ja marxismia voittanut. Taas kerran. Mutta jos miettii sitä kapinaa, niin kyllähän niin kuin monella tavalla vasemmiston sanonut on ollut tosi, tosi pitkään niin kuin nimenomaan sananvapauden kaventaminen. Et antifasismi ja muu niin on ollut punkskenessä ja kaikkialla tosi niin kuin monia vuosikymmeniä olemassa. Niin kuin kaventamisyrityksinä nimenomaan, varsinkin Yhdysvalloissa, että ei siinä ole mitään uutta eikä se ole mihinkään karannut, että joku sanoo äärimmäisen tyhmiä asioita, niin voidaan väitellä, mutta jos mua ei auta, niin lyödään tyylisesti. Tietenkin jos ne asiat on äärimmäisen kuvottavia ja niillä on tosi vahvoja seurauksia, koska pelkästään siitä mielipiteestä, että ei tykkää vihreistä kuulla, no kyllä se ansaitsee, että jos joku sanoo, että se ei tykkää vihreistä kuulla, niin se pitää hakata. Tämä oli nyt vihapuhetta. Vihreää vihapuhetta. Mut oikeastaan sitten tähän liittyen, niin mä yritin kovasti miettiä, kun tässä mun puheen otsikossa mä puhuin lainsäädännöllisestä kehyksestä, niin että miten tähän cancel-kulttuuriin... Mä yritin miettiä, että onko mä juristi vai en, kun mä ymmärrän, että joo. Vajentamiskulttuuriin... Ei mennä solvauspuolella. ...kulttuuriin sais jonkinlaisen... vektorin tavallaan sieltä lainsäädännön suunnasta, niin ei sekään mitenkään mahdotonta ole siis, kaikessahan on kysymystä poliittisesta tahdosta ja siitä, että minkälaista viestiä meidän poliitikot haluaa lähettää esimerkiksi tähän sananvapausasiaan liittyen. Et mun nähdäkseni aika yksinkertaisellakin vaikka työsopimuslain muuttamisella, yhdenvertaisuuslain muuttamisella, jossa sinänsä on jo niin kuin kielletty syrjintä, sanotaan vaikka poliittisen vakaumuksen perusteella. Niin eihän se ole kuin yksi tai kaksi lausetta, jonka eduskunta voi sinne lisätä, jolla ikään kuin korostetaan sen poliittisen vakaumuksen asemaa esimerkiksi meillä työlainsäädännössä. Esimerkiksi sillä tavalla, että kun tämmöisen vaientamisaktivismin jälkeen useasti käynnistyy sitten semmoisen kampanjoinnin kohteeksi joutuvalla henkilöllä semmoinen niin kuin hullunmylly, jossa sit esimerkiksi työnantajaan otetaan yhteyttä, niin jos meillä olisi se työoikeussääntely sen tyyppistä, että tämmöisessä tilanteessa esimerkiksi työntekijän irtisanominen, niin ikään kuin, että siinä toteutettaisiin, vaadittaisiin sellaista käännettyä todistustaakkaa, että... Tämä on äärimmäisen mielenkiintoista. Mun pitää antaa propsit Onnille tästä, koska tämä on ensimmäinen kerta kuin koskaan ikinä. Mä oon kuullut sitä, että cancel-kulttuurissa otetaan esille se, että tosiaan yritykset on ne, jotka päättää irtisanoa ne työntekijä. Niin tässä otetaan se realiteetti esille, vau. Wow. Ensimmäinen kerta, kun mä kuulen, että oikeistolainen tuota esille. Ja että siihen voisi puuttua nimenomaan sillä, että työntekijöiden oikeuksia parannetaan. Tämä pitää ihan täysin paikkansa. Kiitos Anni tästä huomiosta. Vaikka se toikin tulee ehkä lainsäädännöstä näkökulmasta, eikä silleen AY-puolelta, mutta kuitenkin mä veikkaan, että sun oikeistolaiset kaverit on hyvin eri mieltä tästä, koska jos mietitään yritystä, niin... Tietenkin riippuen yrityksestä, että tämähän on tosi yrityskohtaista sinällään, että jos kyseessä on joku rivityöntekijä, joku kassatyöntekijä tai joku tahansa tämmöinen, niin eihän se sinällään, tai kaikki ymmärtää, että kassoilla työskentelee kaikennäköisiä ihmisiä tai tehtaalla työskentelee kaikennäköisiä ihmisiä, mutta on monia yrityksiä, missä on oikeasti kyllä sinällään tärkeää, että ne ihmiset edustaa sitä yritystä. Ja jos nyt joku yritys on sillä, että joku vaikka sanoo, että kaikki homot on ihan perässä, että mä en ikinä haluaisi koskettaa homoja, koska ne on likaisia homoseksuaaleja tai jotain tällaista, niin jos sen yrityksen miettii sen brändiä, niin on se niinku aika silleen oleellista, että sillä yrityksellä on oikeus potkia tämmöinen ihminen pois, koska se haittaa aktiivisesti niiden liikevaihtoa merkittävästi, jos semmoinen ihminen jää. Niin tämän takia niin sun oikeistolaiset kaverit tulee olla hyvin eri mieltä sun kanssa tästä asiasta. Tai ei edes tällä tavalla, vaan siis joku tyyppi sanoo, että niin kuin,
konservatiiviset ihmiset on Suomessa ihan perseestä ja ne vie meidät kehityksestä taaksepäin. Ikinä Suomesta ei voi tulla yhtään mitään kuin konservatiivisia ihmisiä. Tästä herää jonkunnäköinen kampanja sillä, että ei tämmöinen henkilö voi olla töissä tässä tietyssä yrityksessä. Ja sitten ne erottaa sen, koska ne huomaa, että se heikentää niiden brändiä. Mikä on hyvä muistaa, niin siis noin lähtökohtaisesti sulle on aina haittaa siitä, että sulla on vasemmistolainen poliittinen tausta, mutta lähes kaikkialla suurimmassa osassa yrityksistä sulle ei mitään haittaa siitä, että sä mainitsit, että sillä on oikeistolaista poliittista taustaa. Se on vaan etu. Ja kaikki tietää, että tämä pitää paikkansa. Myös jos sä kuulut vihreisiin. Se on ehkä siivoo ehkä jonkun verran, mutta noin niin suurimmaksi osaksi yrityskenttä kyllä hyväksyy vihreitä ihmisiä, joka kertoo paljon vihreistä puolueena ja ideologiana. Että mikään yrityskenttä ei koe niitä minkäännäköisenä uhkana tai haasteena tai muuta. Mutta jos sä mainitsit millään tavalla vasemmistoliiton tai sitten, että sä oot anarkisti tai kommunisti, niin se on aika vaikea saada töitä. Vaikka sä olisit kuinka hyvä sun työssä, siis sillä ei olisi mitään vaikutusta siihen, niin kuin, että mitä sä teet sun töitä ja niin edespäin. Jos työnantaja haluaa tämmöisessä tilanteessa työntekijänsä irtisanoa, niin sen työnantajan täytyy osoittaa, ettei se syy sille irtisanomiselle ole ollut sen työntekijän poliittinen vakaumus. Että tämä olisi niin kuin yksi. Ja huomautettakoon, että eihän tämä tietenkään tarkoita sitä, etteikö ihmisistä pääsisi eroon irtisanomalla, mutta silloin siitä pitäisi ehkä jotain sille henkilölle maksaa. Näin toimitaan ihan rutiininomaisesti muissakin asioissa. Ja itse asiassa meillä on tämän tyyppinen sääntely. Tämä on itse asiassa ihan hyvä niin kuin itse asiassa, oppitunti taas kerran siitä, että miksi pelkkä lainsäädäntö ja mahdollisesti paikallinen vitun sopiminen ei niin kuin tarkoita yhtään mitään, niin on just se, että vaikka laissa on määritelty tietyt suojat ja muuta, joka on hyvä asia, niin loppupeleissä niin kuin sellainen todellinen voima, joka on muuta kuin se lainsäädännön voima justiinsa siinä työntekijöiden järjestäytymisessä sen takia, että kuten hänkin sanoo, niin vaikka laki on sun puolella, niin se työnantajapuoli pystyy aina keksiä erilaisia kikkoja irtisanoa sut, josta on sitten vaikea niin kuin todentaa, että mistä se johtuu se irtisanominen itsessään. Et tulee vaikka mieleen semmoinen, että Japanissa hyvin paljon käytetty asia, mitä on niin kuin siellä tullut kuuluisena strategiana, on se, että joku tyyppi ylennetään jonkun tietyn osaston päälliköksi, ja sitten se niin kuin työ tehdään ihan mahdottomaksi siellä, tai jotenkin vaan pätee tietyssä kontekstissa, mutta kuitenkin sen työ tehdään ihan mahdottomaksi siellä, jonka jälkeen sitten todetaan, että tämä ei ole niin kuin saavuttanut tiettyjä tulostavoitteita, mitä me ollaan asetettu, että me poistetaan tämä yksikkö, jonka jälkeen niin kuin siinä on täysin legitiimit syyt, minkä perusteella se ei voi niin kuin mitenkään valittaa siitä asiasta, että se irtisanotaan siinä tilanteessa. Niin tämän takia niin kuin tarvitaan aina työntekijöiden järjestäytymistä, että mikään määrä laillista suojaa ei siinä mielessä riitä, koska aina voidaan niin kuin tehdä tämmöisiä päätöksiä, mitä on tosi mahdoton oikeudessa jotenkin todistaa toiseen suuntaan tai toiseen suuntaan, mutta kaikki työntekijäpuolella ja työnantajapuolella tietää täysin hyvin, mitä tilanteessa on tapahtumassa ja tapahtuu. Malli olemassa jo esimerkiksi raskaana oleville naisille. Eli jos nainen raskaana ollessaan tulee irtisanotuksi, niin työnantajan pitää tietyllä tavalla osoittaa, että se ei ole ollut se syy, mikä on oikein hyvä laki. Joo, mutta oikeastaan siinä oli mun asiat. Mä loppuhuomiona vaan palaisin siihen, mitä sanoin heti alkuun, että vaikka mäkin olen jaotellut nämä mun puheessa kolmeen eri kategoriaan, niin kyllähän nämä vahvasti liittyy toisiinsa ja ne ruokkii toisiaan. Et toisaalta monesti vedotaan lakiin silloin, kun puhutaan siitä, että onko tehty väärin, onko tavallaan tämä moraalinen toiminta sitten jollain lailla, tai moraalisessa katsannossa joku toiminta epäilyttävää. Mutta sitten toisaalta vedotaan aika vahvasti myös ideologiaan sit siellä lain tasolla ja niissä esitöissä. Ja meillä on vakiintunut musta tämmöinen aika erikoisen kuulonen tulkinta juuri esimerkiksi tästä kiihottamisrikoksesta, että ilmaisut, jotka ovat omiaan ruokkimaan suvaitsemattomuutta, niin ikään kuin voidaan tai tulee niinku kriminalisoida sitten tietysti niinku tapauskohtaisesti sitten tapauksia ratkoen. Mutta tosiaan niin sanon vaan niinku, että jonkinlainen positiivinen vire edes jää, niin kaikkiin näihin voidaan niinku reagoida, kaikkiin näihin voidaan ikään kuin siis luoda vastareaktioita, ja tosiaan musta tämä tilaisuus on oikein hyvä esimerkki sellaisesta
terveestä reaktiosta ja vastakulttuurista sitten tälle vaientamiskulttuurille. Sanavapausseminaari, missä nämä tyypit puhuu tosi punkkiin vastakulttuuriin. semmoinen pidi.